Olympus Mons on 3 kertaa Mount Everestin korkuinen. Olympus Mons on tilavuudeltaan 50 kertaa Mauna Loa, joka on maapallon suurin tulivuori. Olympus Mons on aurinkokunnan suurin tulivuori. Yksistään nämä jyrkänteet kohoavat 6 kilometrin korkeuteen. Olympus Mons on 25 kilometriä ympäristöään korkeampi. Se levittäytyy yli 250 000 neliökilometrin alueelle. Kyse on punaisesta planeetasta. Idässä on valtavia tulivuoria, mutta Olympus Mons on ylitse muiden. Tämä on Mars-planeetta. Marsin säätiedotus voisi olla tällainen. Lämpötila on ennen päivänkoittoa -100 celsiusastetta. Kuura ja sumu hälvenevät aamulla. Marsin pöly värjää taivaan punaiseksi. Heikkojen tuulten suunta vaihtelee. Keskipäivällä sää on kaunis ja kirkas. Iltapäivällä lämpötila on juuri 0 yläpuolella. Auringonlaskua kohti jääpilvet peittävät taivaan ja lämpötila romahtaa. Mars, 4. planeetta auringosta, on 228 miljoonan kilometrin päässä maasta. Marsin kierros radallaan vie 687 vuorokautta. Vuosi on lähes 2 kertaa maan vuosi. Marsin halkaisija on vajaat 6800 kilometriä, eli hieman yli puolet maan läpimitasta. Sen massa on 1/9 maan massasta. Molemmilla on samantapainen akselin kallistuskulma ja pyörimisnopeus. Marsin vuorokausi on 24,5 tuntia. Tällä kertaa tutustumme Marsiin. Laavatasangot ovat silottaneet sen pohjoisosat, joiden pinta on planeetan nuorinta. Eteläosat ovat rosoisempia, ja niissä on paljon törmäysten aiheuttamia kraattereita. Alueiden väliin jää Valles Marineris, Marsin suurin kanjoni. Aurinkokunnan suurin geologinen rotko ulottuisi USA:n rannikolta toiselle. Etelästä käsin katsottuna syvä kanjoni on lännessä. Se on syvimmillään 7 ja leveimmillään 6 kilometriä. Valles Marinerisista länteen on suuri pullistuma Tarsis ja sen luoteiskyljellä 3 tulivuorta. Ensimmäinen on Arsia Mons. Sen jälkeen on Pavonis Mons. 3. on Asclepius Mons. Huiput kohoavat yli 20 kilometrin korkeuteen. Mars Surveyor -avaruusluotain on mullistanut käsityksen punaisesta planeetasta. Mars Global Surveyor on puolestaan kartoittanut Marsin ja mitannut pinnan lukemat lasersäteen avulla. Tässä kuvaa Marsista vääräväreissä. Punainen ja valkoinen ovat ylänköjä. Alangot ovat vihreitä tai sinisiä. Kaikkein syvimmät rotkot ovat tummansinisiä. Syvin syntyi valtavassa törmäyksessä. Se on Hellas, jonka pohja on 5 kilometrin syvyydessä. Olympus Mons ja kolmoistulivuori Tarsis on kuvattu valkoisina. Nykyisessä kylmässä Marsissa ei ole vettä. Arvattavasti vettä on kuitenkin ollut, kun nämä huiput syntyivät. Syvyyksistä purkautunut kuuma magma on saattanut sulattaa pinnanalaisen jään ja vapauttaa maastoon suuret määrät vettä. Tarsiksen itäpuolella on tuhkaa ja laavaa. Global Surveyor on kuvannut myös muinaisen tuhotulvan uoman. Se näkyy kuvassa sinisenä. Marsissa on runsaasti merkkejä valtavista tuhotulvista. Tämä ympäristö on kaivautunut uomaan 3 kilometriä pitkä. Kuiva Mars on ehkä muinoin ollut paljon nykyistä lämpimämpi ja kosteampi. Valtava suolainen meri on voinut peittää valtaosan planeetan pohjoisosista. Aiheuttiko muutoksen jokin planeetanlaajuinen mullistus? Kenties tuliperäiset kaasut tihensivät kaasukehän ja nostivat lämpötiloja. Ehkä sateitakin oli. Vai sulattivatko purkaukset pinnanalaisen jään, jolloin tulvavesi peitti Marsin? Onko kerrostunut kiviaines entistä järven tai merenpohjaa? Minne vesi katosi? Syy voi olla tuliperäisen toiminnan loppuminen. Purkaukset lakkasivat täyttämästä kaasukehää.
Vesi katosi avaruuteen, koska planeetan vetovoima oli heikko. Meret kuivuivat. Jäljelle jäänyt vesi jäätyi pinnan alle. Nämä kohumat ovat tuliperäisiä. Niiden halkaisia on alle kilometrin. Myös ne puhuvat vetisen menneisyyden puolesta. Maassa voi nähdä samanlaisia merkkejä siellä, missä kuumat lähteet suihkuavat rämeisten vesien läpi. Mars on nykyään jääkylmää autiomaata. Ainoa merkki vedestä on napajää. Etelän jäätikkö on pienimmillään kesällä ja suurenee talvella. Pohjoinen jäätikkö on hieman tummempi, koska kaasukehässä on enemmän kosteutta jäätikön kasvaessa. Tutkijat sanovat, että jos 5 kilometriä paksu jää sulaisi, 10 metriä syvä vesi peittäisi koko planeetan. Marsin kiertorata on soikea. Se vaikuttaa voimakkaasti planeetan vuodenaikoihin. Pohjoisen talvet ovat lyhyet ja leudot, kun aurinko on lähinnä. Kesällä aurinko on etäällä, kesä on pitkä ja viileä. Pohjoisen vuodenajat ovat lauhkeat. Etelän olot ovat ankarat. Aurinko on kaukana. Siksi talvet ovat pitkät ja hirvittävän kylmät. Etelän kesät ovat lyhyet ja kuumat, silloin aurinko on lähellä. Suurin osa Marsista on pölyistä erämaata. Punaisuus johtuu rautaoksidista. Pölymyrskyt tekevät tällaista jälkeä. Tuulenpyörteet kuljettavat mukanaan puutereakin hienompia hiukkasia. Rajut pölymyrskyt voivat kestää viikkoja. Planeetta saattaa peittyä pölyyn. Ilman vettä ei ole elämää. Siksi myös Marsista etsitään merkkejä vedestä. Tämän suuren laakson rinteet ovat täynnä uurteita. Ne voisivat viitata veteen, jota on hetken ryöpynyt jyrkänteen alta paljastuneesta kivikerroksesta. ’2001 amerikkalainen avaruusluotain Mars Odyssey lähetettiin kiertämään Marsia ja etsimään vettä. Luotain haki merkkejä planeetan pinnan alla mahdollisesti olevasta vedestä, joka on jäässä. Kun kosmiset säteet avaruudesta läpäisivät planeetan pinnan, ympäristöön vapautuu gammasäteitä ja neutroneja. Ne kertovat piilossa olevista alkuaineista. Jos vetyä löytyy, se voi olla merkki jäästä. Mars Odyssey etsi vetyä. Se näkyy kuvassa sinisenä. Luotain havaitsi suuria pinnanalaisen jään varastoja etenkin napojen ympärillä. ’2003 merkitsi uutta vaihetta Marsin tutkimisessa. Eurooppalainen avaruusluotain Mars Express vei mukanaan Marsiin Beagle 2 laskeutujan. Kun laskeutuminen alkoi, yhteys kuitenkin katkesi. Kiertoradalle jäänyt luotain aloitti kuvaamisen. Se sai tarkkoja kuvia. Ylätasanko on noin 3000 metriä korkea. Kraatterin halkaisija 55 kilometriä. Ja täältä näyttää tuliperäinen huippu ylhäältä päin. Heti Mars Expressin jälkeen Marsiin laskeutui amerikkalaisten Spirit, ensimmäinen kahdesta kulkijasta. Vaatimattomalta näyttävä kuva esittää Marsin todellista pintaa. Virtasiko Marsissa muinoin vesi? Entä oliko siellä myös elämää? 68 päivän jälkeen Spirit löysi 200 metriä leveän kraatterin. Se on kivinen, hiekkainen ja tuulen tuivertama. 3 viikkoa Spiritin jälkeen Opportunity-kulkija laskeutui tähän kraatteriin Marsin toiselle puolelle. Se oli täysosuma. Opportunity vahvisti, että paikalla on muinoin ollut vettä. Tästä kraatterista Opportunity löysi tummaa kiveä, joka saattaa paljastaa jotakin menneisyydestä. Kulkijat tekivät hyvää työtä. Uusi älykäs ja ketterä laskeutuja on kuitenkin tarpeen. Maahan tarvitaan näytteitä Marsista, ennen kuin ihminen lähtee tutkimaan punaista planeettaa.